No niin, moista vaan, täällä Onni suoraan maakista. Tänne tuli pieni vieras. Fani näköjään. Vai mitä? Hei. Kukas tänne tuli? Laura. Juu. Ajattelettiin vähän. Nyt alko sataa pikkasen, niin ajattelettiin uostua vähän heittää tikkaa ja niin ottaa pienet matchit tässä kahdestaan ja nyt te kohta. Ja, niin jos tää saitteesta nousee vähän pahemmaksi, niin mennään sisälle. Pelattiin, just tuuttiin ulos ja pelaamasta äänäviä. Ja niin, tässä sä voitit mut. Niin. Ja tässä on 3 tikkaa. Joo. Ja näillä sitten niin heitellään. Juu. Ja nytten tässä ajateltiin aloittaa tätä tikaheittoa. Vai mitä? No, aloitatko sä? No niin, mä voin tästä aloittaa. Ja näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Nyt on tikat heitetty ja tuokset on nytten saatu. Ja voin sanoa, että ei hirveen hyvä tuostu kyllä mulla, mutta aika hyvä kuitenkin, vois sanoa. Niin. Sulla tuli 30. Mun 30. Ja mulla tuli 35. Kumpis meistä voitti? Mä. Niin. Voittaja oli näköjään fani. Että aika hyvin. Juu. Ajateltiin nytte. Ei vielä tiedetä mitä tehtäis. Mutta niin ehkä katsotaan nyt jotain kivaa. Kai me mennään tonne pelaamaan jotain lautapeliä. Eiks vaan? Niin. Juu. Tää lähetään ulos. No, ei tietoa vielä. Oo. Katotaan. Mut näihin kuvia. Näihin tunnelmiin. Juu.